Hyvää iltapäivää, katsojat. Viime videossa sain niin uhkaavan kommentin, että en voinut muuta kuin tehdä videon inhottavasta pelistä nimeltä Minecraft. Löytyy myös joku toinen kommentti siitä vierestä, joka oli myös aika omaperäinen, mutta kuitenkin. Pitkästä aikaa tämän pelin parissa, en ole moneen kuukauteen pelannut. Mä luin vähän, että tänne on tullut jotain uusia monstereita, nimittäin tämmösiä neljänjalkaisia lohikäärmeitä. Katsotaan hyökkää. Pitää pysyä kaukana. Uskon, että täällä jossain on toinen lajitoveri. En tiedä, mihin se on. Siellä se näkyy. Tunnetusti näitä pitää lähestyä toisessa persoonassa. Sääli, ettei pokepallo ole mukana, nimittäin S-ketchupille pitäisi olla aina takataskussa yksi. Ei tällä kertaa ole kuitenkaan. Kuitenkin. Peliin on tullut myös uusi itemi, nimittäin tölkinavaaja. Graafinen suunnittelu, aivan loistava. Tällä uudella tölkinavaajalla pystyy kuitenkin ei alaamaan tölkkejä, vaan valistamaan tällaisia suuria petoja. Hän tutkii maata. Hyökkää. Taisto on hyvin tasainen. Hän väsyy kohta. Aivan kohta. Hetki pieni. Ei kukaan pysty pysyä noin tossa asennossa noin pitkään aikaa. Okei, ehkä tämä ei toimi. Siirrytään toiseen taktiikkaan, nimittäin huijaustoimenpiteisiin. Löytyykö täältä? Ei. Löytyykö täältä? Ei. Löytyykö täältä? Ei. Loikärme selvästi ei ollut kiinnostunut minusta. Vaikka kuinka hyökkäsinkin sen kimppuun. Ilmeisesti tuo toimii jatkoajalla. Vitsi. Mitä nyt? Come on! Mikä sun ongelma on? Voitko sä syödä näitä? Tuu mitä sä syöt? Täällä on kaikkea uutta. Hetkonen, siellä oli joku oma villa. Ei täällä. Se on jossain tässä. Mitä tää tuijottaa tuo takana? Se, että se voi kukkia. Mun yksi hyvä kaveri syö nimittäin voi kukkia. Okei, se ei tykkää voi kukistakaan. Ota! Miks otan edes? Aja. Nyt se tykkää musta. Pääsemme pois. Hei, tässä pystyy mainaa aika nopea. Onks se vaan tää? Mitä ihmettiä? Ihmettiä. Se on uusi sana. No, tää on kiusallista. On jumissa hevosen selässä. Minä mennään. No, tää video oli tässä. En pelaa Minecraftia tulevaan 5 vuoteen, mutta nähdään taas. Matkaa Brutus. Meistä.